Ossi, oletko orkesterinsi valmiina? Valmista on. Niin, hyvät katselijat, jokavuotinen kevyen musiikin merkkitapaus Eurovision laulukilpailujen Suomen loppukarsinta on alkamassa. 9 laulua kilpailee Suomen edustuskappaleen tittelistä sekä jatkopaikasta Euroopan loppukilpailuun Tukholmassa maaliskuun lopulla. Ossi, ole. Tervetuloa seuraamaan Viivasuoraa lähetystä suoraan Kakkostudiolta. Tänään sitten valitaan alueellisten kansanraatien toimesta Suomelle edustussävelmä tämänvuotisiin Eurovision laulukilpailuihin. Ja ikään kuin jatkokertomuksissa on tässäkin paikallaan kertaa, mitä tähän mennessä on tapahtunut. Ja se on seuraavanlaista. Ensin Yleisradio kutsui 16 suomalaista säveltäjää kilpailuun. He kukin sävelsivät yhden kappaleen ja he kutsuivat kappaleilleen sovittajan ja sanoittajan tai sovittivat ja sanoittivat itse. Samoin he kutsuivat kappaleilleen esittäjän tai esittäjäryhmän. Ja toiseksi Yleisradio kutsui 11-henkisen asiantuntijaraadin suorittamaan alkukarsintaa. Ja kolmanneksi sitten suoritettiin 4 alkukarsintatilaisuutta, joissa näistä 16 kappaleista valittiin jatkoon 9 kappaletta. Ja sitten neljänneksi katsojien lähettämien korttien perusteella ja nimenomaan niissä korteissa olleiden tietojen perusteella valittiin 7 alueraatia, joissa kussakin on 15 jäsentä. Nämä alueraadit pyrittiin muodostamaan sellaisiksi, että ne edustaisivat mahdollisimman hyvin kunkin alueen asujaimistoa. Ja sitten viidenneksi, tässä sitä nyt sitten ollaan, viimeisen karsinnan kynnyksellä. Ja tuntuu aivan varmalta, että alueraadit ympäri Suomea ovat jo valmiina vastaanottamaan, mitä täältä heille tarjotaan. Ja ikään kuin kokkeeksi otamme koeyhteyden tuonne Rovaniemen alueraatiin. Kuuleeko Rovaniemen raati? Kuulee. No onko teillä millainen talvi siellä tällä hetkellä? Suuremmoinen, niin kuin kuvasta näkyy. Lunta tulee ja sitä on 70 senttiä. 70? Arvaapas paljonko meillä täällä on. Olisikohan 2? No, siinäkin on aika riuskasti sanottu. Teillä on siellä raadissa kaikki 15 jäsentä, eikö? On kyllä. Ja onko raadissa nyt sitten huomioitu siinä kokoonpanossa myöskin nämä aivan pohjoisimman Suomen edustajat? Kuinka pohjoisesta on pohjoisin edustaja? Pohjoisin on Utsjoelta ja eteläisin Ylivieskasta peräti. No tuo kuulostaa kyllä hyvältä. Terveisiä vaan teille kaikille sinne. Tämä yhteydenotto ei ole tällä kertaa tämän pidempi. Palataan asiaan hetken päästä. Ja me menemme todellakin täällä studiossa asiaan. Kim Kuusi on säveltäjä, joka sävelsi Viulu-ukko-nimisen kappaleen. Tämä Kim Kuusi, hän on tuollaisen folk-aallon kasvattaja 60-luvun alkupuolelta. Hän on toiminut monenlaisissa soittokunnissa ja nykyisin hän soittaa kitaraa pihasoittajissa. Hän on
säveltänyt musiikkia sekä pihasoittajille että myöskin tupasoittajille. Ja hän on nyt ensimmäistä kertaa mukana Eurovisio-sävellyskilpailuissa. Pihasoittajiin kuuluu myöskin laulun tekstintekijä Hannu Karlsson. Ja myöskin laulusolistina esiintyvä Arja Karlsson on pihasoittaja ja tekstintekijän Hannu Karlssonin vaimo. Ja tässä on sitten viuluukko. Ovi aukaistaan, kaikki kääntyy katsomaan. Ukko rähjäinen, vettä valuen. Ovesta astuu hiukan ontuen, penkille istahtaa, nostaa poskellensa viulun laukusta. Ei kapakkaan, tulipa taas ukko, vanha soittamaan hän missä on luuraillutkaan. Hän viulullaan vetelee vaan nousee, jengit tunnelmaa mies bluesinsa taas vengaamaan. Ei kun nyt kuunnelkaa tuota vanhaa jammaa, vie nuoret mukanansa vuosien taa. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää, ukko soittaa biisiensä sytyttävää. Päivän murheisiin kun jousi käy ja viulu soi. Mies jostakin tullut on, missä blues soi rajaton sen viulullaan kertoo voi. Ei kun nyt kuunnelkaa tuota vanhaa jammaa, vie nuoret mukanansa vuosien taa. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää, ukko soittaa biisiänsä sytyttävää. Sateeseen kuului tuo soitto, oudan iloinen se hiljaisen kaupunki soi. Kun hämärään kaupunki jää laulu, vanhan soittajan saa puistoissa puut heräämään. Ei kun nyt kuunnelkaa tuota vanhaa jammaa, vie nuoret mukanansa vuosien taa. Jalka jyskyttää ja vuodet häviää, ukko soittaa biisiänsä sytyttävää. No niin, siinä sitä oli viuluukkoa. Ja kun Jaakko Salo sai kutsun tähän kilpailuun, hän tarttui säveltäjän kynäänsä ja syntyi sävellys nimeltä Naisen vuosi. Jaakko Salohan on varsin tunnettu nimi suomalaisessa musiikkimaailmassa ja hän on sekä muusikko että sovittaja että myöskin säveltäjä. Hänen kynästään on syntyneet monet televisio-ohjelman musiikit ja samoin elokuvamusiikit. Marjatta Leppänen on viime vuosina enempikin esiintynyt noissa ravintola-parkettihommissa, ei nyt varsin tanssijana, hän on nimittäin ollut tekemässä ravintolashowta. Hän on nyt kuitenkin taas mukana kilpailussa ja oivallisesti naisten asialla. Jukka Virtanen teki tähän lauluun sanat ja nyt tulee Naisten vuosi. Kulki vaiti aivan samanlaiset päivät, vuodet yksitoikkoisesti uivat vain. Puhumatta tunnit luokseni kun jäivät, niitä yksin aina tuijotella sain. Ja liian pitkät sekunnitkin näkivät, kun hiljaa itkin, mä turhaan sinun tukeasi hain.
Tänä vuonna on toisin. Nyt voit mennä mihin vaan. Kaiken maksaa nyt voisin. Mutten tahdo tosiaan. Voit hoitaa firman ylityöt. Toimistossa viettää yöt. Ajan saan kulumaan. Nyt voit täyteen juoda pääs. Nähdä pikkuystävääs. Viittaa en laisinkaan. Ennen varmaankin oisin vuodatellut kyyneleet. Tänä vuonna on toisin. Nyt on ajat muuttuneet. Mitä sä nyt ehdottaisit? Valhettako jatkuvaa? Mua tuskin mukaan saisin. Kotileikki jäädä saa. No tyyli toisenlaiseen. Täytyy suhtautua naiseen. Nyt sinulle sen tahdon ilmoittaa. Tänä vuonna on toisin. Nainen elää itselleen. Tunne on suuremmoisin. Näin kaiken muuttuneen. En miehen jalkoihin mä jää. Elän omaa elämää, eron teen entiseen. Aion nähdä maailmaa, minut myös se nähdä saa. Synnyin näin uudelleen. Kaiken sulle myös soisin. Nyt saat päättää mitä teet. Tänä vuonna on toisin. Nyt on ajat muuttuneet. No niin, mitä siihen sanovat tämän maan miehet? On jotain, mikä yhdistää, on Henrik Otto Donnerin tätä kilpailua varten säveltämä laulu. Hän on ensikertalainen Eurovisio-asioissa, mutta on toiminut säveltäjänä jo usean vuoden ajan. Hänen musiikkinsa on aina hyvin persoonallista ja uutta etsivää. Hän on säveltänyt useiden nykykirjailijoiden runoja, ja niin on tälläkin kertaa, nimittäin teksti on Pentti Saaritsan, joka taas tunnetaan yhteiskunnallisen kirjallisuuden sekä kirjoittajana että kääntäjänä. Tässä laulussa toimii esittäjänä Agitprop-niminen kvartetti. Tämä kvartetti on 4 vuotta vanha lauluyhtye ja se on toiminut varsin aktiivisesti uudemman työväenmusiikin parissa. Se on kuuluisa yhtye jo ulkomaillakin ja on nyt ensimmäistä kertaa mukana Eurovisio-asioissa. Tässä on jotain, mikä yhdistää. Kirottiin ja juotiin, ja yksin tultiin satelliitinään. Maan liikkeelle kun lähdetään, niin kohta kohdataan. Ei meikäläiset erota, voi koskaan kokonaan. On jotain mikä yhdistää ja sisää syrjään. On velvoite ja viesti perään tietyllä tavalla. Ympärillä vanha tuttu joukko. Me emme
alkaa ja maailma jatkaa pitkää marssiaan. Liikkeelle kun lähdetään, niin kohta kohdataan. Ei meikäläiset erota voi koskaan kokonaan. On jotain mikä yhdistää ja vetää hylsuun. On helmipäivä ensimmäinen päivä toukokuun. Ja liikkeelle kun lähdetään, niin kohta kohdataan. Ei meikäläiset erota voi koskaan kokonaan. On jotain mikä yhdistää ja vetää hylsuun. On tietty päivä ensimmäinen päivä toukokuun. Mätä makee-nimisen kappaleen sävelsi Seppo Paroni Paakkunainen tätä kilpailua varten. Hän onkin jo melko rutinoitunut Eurovisio-säveltäjä. Hän on toiminut soittajana, muusikkona varsin monenlaisissa yhtyeissä ja orkestereissa, aina Karelia-yhtyeestä Eeron ja Jussin Big Bandiin saakka. Hänen pääsoittimensa ovat saksofoni ja huilu, mutta onpa tullut kokeiluksi myöskin sähköviulu ja jopa tuohitorvi. Maarit, joka tämän laulun esittää, hän ponkaisi niin sanotun suuren yleisen tietoisuuteen vuonna 1972 ja heti alkuun häntä pidettiin varsin lupaavana tulokkaana. Eikä Maarit toki ole meitä tässä asiassa pettänyt. Sanat Mätämake-lauluun teki säveltäjän vaimo Ritva Paakkunainen. Ja mikäs oikeastaan onkaan sen somempaa, kun perheenäiti ponkaisee sieltä askareistaan runoratsun selkään ja näin tekstiä tuleepi. Ja tässä kappaleessa tenorisoolon soittaa Juhani Aaltonen. Ja tässä tulee sitten Mätämake. Make, make, make elämä tää. Make, make, meidät hiljaa mädättää. Mätämake kilpajuoksu. Mätämake tekotuoksu. Make, make, sitä täynnä on pääs. Make, make, tilaa suolalle ei jää. Mätämake, mätämake auto.
sitten eteenpäin. Seikkailija-nimisen kappaleen teki Kari Kuua tähän kilpailuun. Kari Kuua aloitti nämä musiikkihommat laulajana. Anteeksi. Nyt meinasin antaa teille aivan väärän kappaleen tässä papereita selatessa, mutta unohtakaa mitä kuulitte. Aloitetaan alusta. Hei, lähde maailmaan on sellainen kappale, jonka Esko Linnavalli on säveltänyt. Hän on sellainen pääkaupunkilaistunut sivukaupunkilainen, eli turkulainen. Älkää nyt turkulaiset suotta hermostuko kuitenkaan. Alun perin Esko oli pianisti, muut leventeli sitten musiikin sektoriaan, oli erittäin kova sovittaja ja sitten myöskin kivikova säveltäjä. Hän on ollut mukana varsin monissa musiikkimittelöissä, eikä ole ensikertalainen täällä Euroviissu-hommissakaan. Dance-yhtye, joka Eskon sävellyksen esittää, on tätä kilpailua varten koottu. Sen jäsenistä 2 on jo suomalaisille ennestään erittäin tuttuja solisteja, nimittäin Seija Simola ja Erkki Liikanen. Ja tämä Erkki Liikanen on tehnyt myöskin tämän Hei, lähde maailmaan -laulun tekstin. Heikki Virtanen on tasavallan pressanpoika, hän toimii basistina tässä ryhmässä, ja kitaristi Eetu Tuominen tulee suoraan Tampereelta. Ja tässä Hei, lähde maailmaan. Hei, sä kulkemaan, nyt lähde hauskaan maailmaan. Siellä nähdä saat, kun karhu pussaa oravaa. Hei, on suden turkki lampaan. Hei, ja tyhmä menee ansaan. Hei, sä katsomaan, nyt lähde sirkusmaailmaan. Siellä nähdä saat, kun herrat näyttää taitojaan. Hei, on Richardilla peitto. Hei, sen alla vesikeitto. Ja taikatemppu on tuo aivan verraton, millä näläntuska poistetaan, se puhumalla hoidetaan. Hei, sä katsomaan, nyt lähde hauskaa maailmaa. Siellä oppejaan jo jakaa juntat sotilaan. Hei, on konstit mitä käyttää. Hai, on hampaat joita näyttää. Ja taikatemppu on tuo aivan herraton, jossa poistetaan, se puhumalla hoidetaan. Hei, on suden turkki lampaan. Hei, ja tyhmä menee ansaan. Hei, on suden turkki lampaan. Hei, ja tyhmä menee ansaan. Hei, on suden turkki lampaan. Hei, ja tyhmä menee ansaan. Eurovision laulukilpailuun sävelsi Eero Koivistoinen laulun Laulu. Eero Koivisto on tunnettu jatsmuusikko sekä koti- että ulkomaisissa jatspiireissä. Viime vuosina hän on ollut myöskin varsin merkittävä säveltäjä. Muun muassa viimevuotinen Eurovisio-sävellyksemme oli hänen käsialansa. Vesa-Matti Loiri, joka toimii sivupersoonien kanssa tässä esittäjänä, on tällä haavaa Turun kaupunginteatterin näyttelijä, ja näyttämötyöstään työnsä lisäksi hänet tunnetaan varsin laaja-alaisena musiikkimiehenä. Juhavat Vainio on laulun sanoittaja
Ja hän on monien niin sanottuun suomalaiseen elämänmuotoon kuuluvien kummallisuuksien loistava tulkki. Laitetaanpas laulu soimaan. Laulun toivon tän jäävän jälkeen mun elämään. Mä otan voimaan sen, olen vanhan aikainen. Kun mä poissa oon, nuotti puolestain mun puhukoon. Niin paljon kauemmin elää laulut kuitenkin. Vain yhden laulun tein, se jääköön lapsille. Laulut eivät kuole milloinkaan, jossain niitä aina tarvitaan. Ihminen on luotu laulamaan. Laulut eivät kuole milloinkaan, senhän tuntee kaikki sielultaan. Ihminen on luotu laulamaan. Kun mä poissa oon, nuotti puolestain mun puhukoon. Niin paljon kauemmin elää laulu kuitenkin. Vain yhden laulun tein, se jääköön lapsille. Laulut eivät kuole milloinkaan, jossain niitä aina tarvitaan. Ihminen on luotu laulamaan. Laulut eivät kuole milloinkaan, senhän tuntee kaikki sielultaan. Ihminen on luotu laulamaan. Nämä kertomukset Kari Kuuasta alkavat saada jo tuollaisen jatkokertomuksen luonteen. Äsken hän kerkisin jo hänestä jotain mainita. Joka tapauksessa Kari Kuua sävelsi tähän kilpailuun laulun nimeltä Seikkailija. Hän on säveltänyt suomalaiseen maaperään erittäin hyvin sattuvia iskelmiä. Ja näissä Eurovisiokisoissakin hän on nyt jo Suomen karsinnoissa 3. kertaa. Tällä kertaa Jyrki Hämäläinen ollut Karin mukana tekemässä tekstiä tähän lauluun. Seikkailijana tässä laulussa toimii Danny, joka aloitti musiikkihommat Islanders-yhtyeessä tuolla 60-luvun puolivälissä. Silloin hän esitti tuollaisia balladinomaisia lauluja. Dannyn myöhemmistä musiikkipuuhista mainittakoon hänen kesäiset keskiraskaan kaluston keikkamatkat ympäri Suomea. Ja tässä seikkailee sitten Danny. Levotonta verta mulla virtaa suonissain. Tiedän, että tämän kerran elän mä vain. Itse olen piirtänyt mä viivat kohtalon. Kiihkeää ja kuumaa tämä elämä on. Naisen syli polttava on Pohjolassakin. Kohtasin myös kuumat tytöt vaitikin. Rion sekä Monte Carlon tunnen minä tietenkin. Sanotaan, et seikkailijaa maailma rakastaa. Jutut hurjapäissä monen mieltä kivastaa mä rauhasaanen. Minä seikkailen. Toivon, että minullekin joku löytyis, jota voisin rakastaa.
Mikä voima tuulen lailla eteenpäin mua aina kuljettaa. Seikkailijat tämän maailman, voiko onnen saada näin, se sanokaa. Taivas taikka herran kyntä vastaus ja mulle antakaa. Itse tätä liekkiä mä sammuttaa voi en. Yöni täyttää huuma huulten polttavien. Aamukasteen aikaan tieni muualle jo käy. Täyttymystä kuuman kaipuun vielä ei näy. Sanotaan, et seikkailijaa maailma rakastaa. Jutut hurja päistä monen mieltä kiivottaa. Mä rauhaa saaten, minä seikkailen. Toivon, että minullekin joku löytyis, jota voisin rakastaa. Mikä voima tuulen lailla eteenpäin mua aina kuljettaa. Seikkailijat tämän maailman, voiko onnen saada näin, se sanokaa. Taivas taikka Erolfyntä vastaus ja mulle antakaa. Toivon, että minullekin joku löytyis, jota voisin rakastaa. Mikä voima tuulen lailla eteenpäin mua aina kuljettaa. Seikkailijat tämän maailman, voiko onnen saada näin, se sanokaa. Taivas taikka Erolfyntä vastaus ja mulle antakaa. Markku Johansson on säveltänyt kappaleen Ovi elämään. Markku on näitä nuoremman polven muusikkoja ja säveltäjiä. Hän on trumpetisti, mutta viime aikoina varsin huomattavassa määrin siirtynyt sävellys- ja sovitustyön pariin. Hänen ensimmäisiä yhtyeitään oli Paradise-yhtye ja siellä yhteistyö Pepe Wilberin kanssa alkoi ja niinpä Pepe Wilberi onkin Markun kappaletta esittämässä. Pepe, niin kuin monet kitara-aallon mukanaan tuovat kasvatit, oli ensin kitaristi, mutta sitten laulu otti miehen kokonaan ja laulajanahan me olemme oppineet nimenomaan Pepen tuntemaan. Veksi Salmi teki sanat tähän lauluun ja tässäkin kappaleessa Junnu Aaltonen soittaa soolon ja nyt se tapahtuu sopraanosaksofonilla. Ovi elämään. Eksynyt mä oon, jos saattajan saisin, niin mä ehkä voin vielä selvitä pois. Vaikka kätes kerran torjua taisin, niin se mulle nyt silti tärkeä ois. Kestä itse keskeisyyttä en, tahdon ulos sokkeloista sen. Varjoni mä näen, jos tänne vain jää. Elämän ovi lukittu vie, mä sovi siitä en. Voi murtaa sen, vain hellä lämpö rakkauden. Elämään viedä ystävän voi, mä tiedä tietä en. Sen osoittaa pois, jos vain hellä vois. Siis näytä mulle tie ja elämään vie. Eksynyt mä oon, jos saattajan saisin, niin mä ehkä voin vielä selvitä pois. Sillä mua nainen rakastavaisin, vain nyt käden antaen tukea vois. Kehän kiinni kiettyvän mä näen, sen sisään ulos pääsemättä jään. Ja pelko ahdistaa, jos sua mä en saa. Elämän ovi lukittu vie, mä sovi siitä en. Voi murtaa sen, vain hellä lämpö rakkauden. Elämään viedä ystävän voi, mä tiedä tietä en. Sen osoittaa pois, jos vain hellä oisi.
sua mä en saa. Nonni. Ja sitten on 9. kappaleen vuoro. O New York rakkain on se kappale ja sen on säveltänyt Carita Holmström. Carita otti ensimmäisiä askeleitaan musiikin parissa lauluduossa Carita ja Marianne. Hän opiskeli rajusti musiikkia sekä Suomessa että Ruotsissa ja sitten kun koitti vuosi 1973, hän ponkaisi pintaan ja tukevasti on tyttö pinnalla pysynyt. Viime vuonna hän muun muassa lauloi suomalaisen Eurovisio-kappaleen. Tekstin O New York rakkain kappaleeseen on tehnyt Raul Reiman. Hän kertoo itse olevansa vasta vuoden vanha, nimittäin tekstittäjänä. Esittäjinä tässä O New York rakkain kappaleessa on Kirka ja Islanders-yhtye. Kirkanhan me kaikki tiedämme, hänhän on näitä Papitsinien laulavia sisaruksia. Hän on jo muutaman vuoden ajan välkkynyt suomalaisella iskelmätaivaalla ja tässä välkkyy O New York rakkain. Loin Iltsarin, duunin huomasin. Veti länteen seikkailihan tie. Niin loikkasin laivaan Atlantin. Vapauden patsaan luokse vie. On New York rakkain, tunnen sykkeen sielussain. Niin ahtasin kamaa laivoihin. Hiki antoi unen iltaisin. Näin myös Harlemin, jossa tietenkin musta rytmi soi vain rautaisin. On New York rakkain, on New York, tunnen sykkeen sielussain. Yeah. On Manhattan, on Harlem yhä paikallaan ja sataman. Sain kodikseni ainiaan tuon New Yorkan. Tuon New Yorkan rajaton, siellä voimaa ja valtaa sulla on. Sykkeeni mun tuo paikka on. Sain dollarin, kohta toisenkin. Ja kohta kaikki menetin. Nautin, pelasin, yössä Harlemin. Näin kasvos uudet aamuisin. On New York rakkain, on New York, tunnen sykkeen sielussain. No niin. Ja nyt ovat sitten kaikki 9 heitetty valinnan ja pistelaskun tuuttiin. Ja arvatenkin siellä Rovaniemellä, Seinäjoella, Kuopiossa, Mikkelissä, Tampereella, Turussa ja Helsingissä raapustetaan paraikaa pisteitä paperille. Se on ihan oikein. Pisteitähän jokaisella 15 raadin jäsenellä kussakin alueraadissa on 1–5.
ja näissä raameissa sitten pisteitä tullaan antamaan. Tulkoon tässä nyt kerrotuksi sitten kaikille, että olemme pelanneet pois kaikki pelimahdollisuudet jo etukäteen. On nimittäin niin, että kun me pyydämme ensimmäiset pisteet tänne studioon Turusta, niin silloin jokaisessa raadissa on jo pisteet luovutettu raadin puheenjohtajalle, niin että silloin ei enää pisteitä voida muuttaa. Ja tämän kummemmitta puheitta me otammekin yhteyden Turun alueraatiin. Kuuleeko Jorma Vuori Turussa? Kuulee erittäin hyvin. Miten teillä nyt on suhtauduttu musiikkiin? Oikein innostuneesti tuntuu olevan mieliala. Kiva. Ja teitä on kaikki 15 siellä? Kaikki ovat paikalla. Kiva. Kerropas, minkälainen ikäjakautuma teillä on siellä? Paljonko on varsinaisia nuoria ja paljonko varsinaisiksi aikuisiksi katsottavia ihmisiä? No meillä on aikuisia 8 ja nuoria 7. No sehän on mukava suhde. Ehkä tässä voisi yhdellä hengellä siirtyä puoleen tai toiseen. Kukas sen sitten aina päättää? No niin, mennäänpä asiaan. Me pyydämme teiltä pisteet laululle 1. Nyt. 48. Anteeksi, 48. Kyllä. Hyvä. Laululle 2. 25. 25. Laululle 3. 22. 22. Laululle 4. 34. 34. Laululle 5. 42. 42. Laululle 6. 43. 43. Laululle 7. 54. 54. Laululle 8. 30. 30. Ja laululle 9. 43. Kiitoksia Turun raati. Me siirrymme seuraaviin asioihin, mutta sitä ennen katsomme. Tässä on seikkailija saavuttanut 57 pistettä. Se on tässä keuloilla ja seuraavana näyttää olevan 48 pisteellä Viulu-ukko. Se on tilanne nyt ja nyt pyydämme Helsinkiä puhumaan. Reijo Suojanen, ole hyvä. Täällä Helsinki ja meillä nämä pisteet ovat selvillä. No hyvä. Minä osasin epäilläkin. Kerropa sitä ennen kuitenkin, millainen sää meillä täällä Helsingissä on. Me olemme nimittäin olleet koko päivän täällä studiossa ulos näkemättä. Minä en tiedä minkälainen siellä Pasilassa, mutta täällä Kasarmintorin paikkeilla sää on erittäin kaunis, pari astetta pakkasta ja taivas on kirkas. No se on kiva, että osaa panna sitten oikeat vaatteet päällänsä, kun täältä lähdemme. No niin, ja nyt sitten Helsingin antamiin pisteisiin. Laululle 1. 55. 55. Laululle 2. 25. 25. Laululle 3. 41. 41. Laululle 4. 28. 28. Laululle 5. 38. 38. Laululle 6. 49. 49. Laululle 7. 49. 49. Laululle 8. 48. 48. Ja laululle 9. 45 pistettä. 45 pistettä. Minä toistan näitä pisteitä täällä sen takia, ettei varmasti tule mitään virheitä, vaikka se saattaa tuntua vähän kummalliselta. No niin, nyt on kiitoksia Helsingin raadille ja Reijo Suojaselle. Me tarkkailemme nyt sitten, miltä näyttää. 103 pisteeseen on päässeet seikkailija ja Viulu-ukko. Nämä kaksi äskenkin johdossa ollutta ovat tasapisteissä tällä kertaa. Ja nyt sitten kontakti Tampereelle. Kuuleeko Olavi Pietilä? Kyllä Tampere kuulee ja täällä Tohlopissa Hämeen raati on pohtinut tätä asiaa. Joo, sillä tavoin hämäläisittäin ja hitaasti. On teillä kuitenkin varmasti nämä kunnolla harkitut pisteet jo valmiina, onko? Totta ihmeessä, sinä et varmaan tiedäkään, että hämäläinen hitaus ei ole mitään vitkastelua, se on nimenomaan harkintaa. Jokaiselle asialle aina löytyy joku selitys, anteeksi. No niin, ja tampereelaisten pisteet. Laululle 1. Viulu-ukko sai 54 pistettä. Anteeksi, 54. Kyllä, kyllä. Aha. Laululle 2. 29. 29. Laululle 3. 33. 33. Laululle 4. Mätämakeen oterattiin 30 pisteeseen. 30 pistettä. Laulu 5. 32 pistettä. 32 pistettä. Laulu 6. 37 pistettä. 37. Laulu 7. Tämä seikkailu tosiaan miellytti Hämeen raatia 55 pistettä. 55 pistettä. Ja laulu 8.
42 pistettä ja sitten laululle 9. 35 pistettä. 35 pistettä. Kiitoksia Tampereen Raati ja Olavi Pietilä. Katsotaanpas taulua. Siellä on Seikkailijalla 158 pistettä ja Viuluukko on pisteen jäljessä. No, tasaista se silti on, eikä ratkaisevasti ole vielä oikeastaan kukaan jäänyt. Ja sitten yhteys Mikkeliin ja Erkki Pitkäseen. Terve Erkki. Terve. Meneekös komeasti? No oikein hyvin. Ette ole riidelleet raadissa? Ei tippaakaan. Hyvä, hyvä. Miten teillä on edustettuna maaseutu kontra kaupunki? Paljonko on kaupunkilaisia ja paljonko maaseudun ihmisiä? Kaupungissa asuvia on meidän raadissa 8 ja maaseudun ilmeisiä on 7. No, se taitaa olla siinä suhteessa, kun siellä yleensä asutaan, niinkö? Kyllä kai. No sitten vaan asiaan. Antakaapa pisteet laululle 1. 46 pistettä. 46. Laululle 2. 33. 33. Laululle 3. 31. 31. Laululle 4. 32. 32. Laululle 5. 38 pistettä. 38. Laululle 6. 45 pistettä. 45. Laululle 7. 60 pistettä. 60 pistettä. Taitaapa olla korkein annettu pistemäärä tähän mennessä. Ja laululle 8. 43 pistettä. 43 pistettä. Ja sitten laululle 9. 46 pistettä. 46 pistettä. Kiitoksia Erkki Pitkänen ja Mikkelin alueen raati. Kiitoksia teille. Ja nyt näyttää seikkailija jo repäisseen pienen kaulan tähän Viuluukkoon nähden. Ja enempää tätä tässä kommentoimatta pyydämme yhteyden Kuopioon. Kauko Muje, moi. Ja täällä Kuopio, moi moi. Noniin. Mitenkäs teillä nämä erilaiset ammatit on edustettuna tässä raadissa? Voitko Meillä kertoa? kävi sillä tavalla, että täällä hitsaaja, maanviljelijä, kotiavustaja tekivät heti kättelyssä sinun kaupat teollisuusompelijan, metsurin ja hinaajan päällikön kanssa. Sairaanhoitaja ja leipuri olivat samaa mieltä ja kaikki hymyilivät, myöskin lääketieteen edustaja. Hyvä, hyvä, hyvä. No se oli sinun kauppatilanne silloin, kun raati kokoontui. Entä onko rauha maassa nyt, kun pisteet on annettu? Rauha on maassa, mutta kyllä henkilökohtaiset mielipiteet ovat kovasti jakautuneet. No hyvä. Joo. Ja nyt sitten pyydämme pisteitä laululle 1. 58. 58. Laululle 2. 30. 30. Laululle 3. 38. 38. Laululle 4. 23. Laululle 23, sehän minun piti oikein sanoa, toistaa. No niin, ja laululle 5. 28. 28. Laululle 6. 41. 41. Laululle 7. 50. 50. Laululle 8. 44. 44. Ja laululle 9. 26. 26. Kiitoksia Kuopion raati ja Kauko Muje. Katkaisimme sinne yhteyden ja välylläänpäs taas pistetaulukkoa. Viuluukolla 261 ja seikkailijalla 268. Ei siinä vielä ratkaisevasti ole näiden kahden kohdalla eroa syntynyt. Ja yli 200 pisteen on myöskin Ovi elämään, Markku Johanssonin kappale. Ja nyt sitten Lakeuden miehet Seinäjoelta.